ihanat. Mä oon tehnyt Facebookiin tämmöstä livenauru haastetta 40 päivän naurua. 40 päivää naurua 10 minuuttia päivässä ja mä oon tehnyt sitä liveä Facebookissa joka päivä. Mutta nyt eilen ja tänään se on pätkinyt ihan hirveästi se lähetys tai se äänes. Se on ihan hirveätä, ei sitä kukaan kato. Niin nyt mä teen sen sitten tänne ja avataan sen sitten YouTubeen ja sitten jaan sen Facebookissa. Se menee nyt sitten tänään näin ja jatkossakin sitten, jos se menee näin, niin sitten se menee näin ja that's it. En tiedä missä vika. Jos joku tietää paremmin ja osaa auttaa mua, niin please auttakaa mua. Mä voisin jatkaa mun haasteen loppuun. Ja se on ollut niin hauskaa se live nauraminen, mutta jos se ei onnistu, niin ei voi mitään. Toivotaan, että me saadaan se kuntoon. En tiedä, onko mun puhelimessa jotain vikaa vai onks Facebookissa jotain vikaa, mutta don't know. Mut nyt mä alan nauraa 10 minuuttia putkeen. Tää on paljon tylsämpää nyt, koska nyt mulla ei ole niitä muita ihmisiä tässä mua niin kun, mun kanssa nauramassa ja kommentoimassa. Mutta kai tääkin on nyt sit vaan semmonen uusi haaste, mikä pitää ylittää. Eli aletaan sit nauramaan. Jotkut teistä, jotka ei ole nähnyt näitä videoita ollenkaan. Tai varmaan suurin osa, jotka on nähnytkin. Ihan sama, oletko nähnyt vai ei, niin pitää mua ihan hulluna. Miksi pitäisi nauraa? Tai miksi toi nauraa tolle? Ja miten se tekee sen? Mä oon nauru, joka ohjaaja. Ja mä oon tutkinut naurua ja testannut nauramista hyvin paljon viimeisen puolen vuoden aikana. Erilaisia tapoja nauraa ja sanotaan, että on tutkittu, että 10 minuuttia pitäisi nauraa putkeen ennen kuin saa siitä niitä terveyshyötyjä. Mitä kaikkea terveyshyötyjä siitä voisit saada? Ainakin nuortuu ja silmissä ja tulee semmoinen hyvä positiivisuusboostaus koko päivää ja 10 minuuttia sen takia, että elimistö saa vasta sen jälkeen niitä terveyshyötyjä. Normaalisti me nauretaan joka pari muutamia sekunteja kerralla. Kaikki siitä pitempi on outoa. Tai hullua. No mitä sä voit nauraa sitten, jos sua ei naurata? Tai siis, jos sä teet, jos sua ei vaan niinku yhtään naurata, niin miten voi nauraa 10 minuuttia putkeen, varsinkin jos sä naurat yksin tai no mitä ihmeessä sitä voi tehdä? Se sanotaan tietoisesti tehdyksi nauruksi. Eli tämmöisellä niin kuin kansankielellä se on tekonauru, mutta me ei käytetä tekonaurusanaa, koska vaikka tämä aluksi tehdäänkin tämä nauru. Niin se muuttuu hyvin pian aidoksi. Siihen oikeastaan nauru jokakin perustuu.
et, kun ryhmässä tehdään, niin se nauru tarttuu. Miikal tuolla peitoalla pyrähtelee se. Ei, me ei tarvita mitään syytä sille naurulle välttämättä. Ei tarvii olla jotain hauskaa juttua tai vitsiä tai komiikkaa tai hyvää huumorintajua tai ymmärtää jotain huonoa vitsiä. Tai olla joku hauska juttu. Me voidaan vaan nauraa. Ja nauramisen ilosta. Ensiksi, koska se on vaan niin hauskaa. Siitä tulee hyvä olo. Siitä tulee oikeasti ihan tosi hyvä olo. Milloin siis pitäisi nauraa? Just silloin, kun itse mieli. Silloin pitäisi nauraa. Silloin, kun ärsyttää kaikkea eniten ja kaikki menee päin just sitä itteensä. Ja se on tämmöinen tilanne, kun ei voi muuta kuin nauraa, kun kaikki on vaan niin päin seiniä. Niin sit vaan nauretaan. Mä en käytä mitään huumeita. Joku kysyy multa tai laittaa kommentin, että onko se niin paukuissa, et sä tainnut vähän ottaa jotain. Ei, mä en käytä huumeita enkä alkoholia. Myöskin hyvä vinkki semmoiselle, jotka esiintyy paljon ja ehkä kärsii jonkin asteisesta esiintymisjännityksestä. Niin nauraa muutaman minuutin ja vähän hengittelee. Ja venyttelee ehkä vähän ja ojentelee käsiä ylös. Niin se boostaa kyllä niin kuin positiivisesti ja niin kuin jännitykset lähtee kehosta pois, koska nauru. Nauru annetaan kortisolihormonin tuotantoa tai tasoja veressä, joka on siis stressihormoni. Ja tietenkin ne mielihyvähormonit alkaa erittyä aivoista. Sieltä lähtee dopamiinia ja endorfiinia ja serotoniinia ja lähtee erittymään meidän aivoista hyvän olon hormoneja. Tulee hyvä olo nauramisesta, mutta vasta 10 minuutin jälkeen. Ja hengitys aukeaa ihanasti. Naura on myöskin älytön energianantaja, niin kuin fyysisen energian, myöskin henkisen energianantaja. Koska me saadaan niin paljon enemmän tehokkaasti ja enemmän happea meidän kehoon, kun me lauretaan, koska keuhkot tekee ihan hulluna töitä ja pallealihas ja vatsalihakset. Älyttöön tämmöinen aineenvaihdunta vilkastumaan. Ja nauru joka sessio kyllä voi rinnastaa ihan tämmöiseksi kunnon aerobiseksi harjoitusmuodoon. Ah.
Kuuletteko te, kun pyrskähtelee tuo toi mies? Nauruhan tarttuu. Semmoista niinku samalla tavalla kuin haukotus. Semmoisten peilisolujen kautta. Kiitos, kun katsoit mun videon. Ja naurakaa. Tulkaa naurujoga-sessioihin. Mun naurujoga-sessioita. Mä vedän Hyvinkäällä naurujoga-sessioita. Kunhan vaan mä saan nyt luvan Hyvinkään kaupungilta alkaa vetää kirkkopuistossa, niin siellä kyllä alkaa arki, joku arki-ilta otetaan ja sitten mä alan säännöllisesti kesällä vetämään siellä. Ja Hyvinkään nauruklubi löytyy Facebookista, liittykää sinne, siellä, sinne mä ilmoitan kaikki naurujoga-sessiot. Ja sitten myöskin mulla on WhatsAppissa tämmöinen naurujoga-ryhmä, johon voi lähettää tai liittyä, mutta mä tarviin sun numeron, että mä pystyn sut liittämään sinne. Sinne mä laitan ensikäden tietoa myöskin näistä sessioista. Ja kesällä mun huippukohokohta Natural High Healing Festivaali. Heinäkuun alkupuolella. Siellä on naurujoukaa joka päivä ja siellä on kaikkea muutakin ihanaa, ei nyt hömppää, no vähän hömppää, semmoista ihanaa rakkaudellista meininkiä. Joogaa, erilaista joogaa, tanssia, musiikkia, meditointia, tantraa, syvähengitystä, luovaa kirjoittamista, kasvisruokaa, kaikkea ihanaa siellä. Siellä oltiin viime vuonna ekaa kertaa ja tänä vuonna mennään uudestaan ja ihanaa tulossa. Nähdään naurujoga-sessioissa ja nauretaan. Ihanaa kun katsoit, olit mukana. Ihanaa päivää. Moi moi!